kaikuluotaimesta. Mulla on itsellä 4 tuuman louraan se Elite luotain. Ja mulla oli aiemmin veneestä otettu, mikä liian vanha kaikuluotain, sekin toimii ihan ok. Näissä vehkeissä on tietysti kehitys kehittynyt viime vuosina ja tääkään nyt ei enää ihan uusinta uutta ole. Tää on plotteri luotain yhdistelmälaite, eli mulla on siellä karttakortti. Tällä järvellä kortti ei nyt näytä muuta kuin järven ääriviivat, mutta isommilla järvillä näkyy syvyyskäyrätkin. Ja siitä on kyllä hyötyä, voi vähän koittaa katsella pilkkipaikkoja sieltä kartalta. Ja myös täällä, missä ei kartassa varsinaisesti paljon mitään ole, niin sinne voi kuitenkin merkitä niitä paikkoja, mistä joskus sattuu kaloja löytämään, koska aika usein ne samat kohdat antaa sit myöhemminkin kaloja. On helppo tulla uudelle reissulle, kun on edelliseltä reissulta joku ottireikä tiedossa, niin aloittaa siitä ja sitten rupeaa etsimään lähiympäristöstä, josko siitä löytyisi parvi. Luotain makso silloin, kun tämän hankin, niin varmaan jostain alennusmyynnistä ehkä reilu 200 €. Luotaimen mukana tulee se kesäanturi. Sillä pystyy pilkkimään, mutta sen kesäanturin yksi heikko kohta on siinä kohtaa, missä anturin johto menee siihen anturin mötikkään, niin se tahtoo talvella kovalla pakkasella murtua. Tässä pilkkianturissa on vähän notkeampi johto ja mä oon todennut, että kaikista helpoin systeemi on se, että ei tee siihen erityisesti mitään vedonpoistoja, koska kaikki ylimääräiset viritykset täällä anturin luona, niin ne on semmosia, että niihin tarttuu siima ja pilkki ja yleensä sitten se kaikista isoin ahvenkin tarttuu siihen kiinni ja karkaa. Talvianturin virtajohto, joka tulee siis tässä samassa paketissa, niin se on aika lyhkäinen. Mä jatkoin sitä hiukan millä lie johdolla jotain, mitä oli valoasennuksista kotoa jäänyt ylitte abikoliittimillä kiinni. Sitten se on täällä abikoilla mulla akussa kiinni. Eli akuksi käy tämmönen 12 voltin akku, näitä saa motoneteistä ja muista. Näitä on eri kokoisia, tää on muistaakseni 9 amperitunnin akku. Sanotaan niin, että yhden päivän pilkkii helposti semmosella 5 amperitunnin akulla. Tuolla menee 2-3 päivää lataamatta. Mutta mulla on ollut tapana, että kun mä pilkiltä palaan, niin mä heitän ton akun laturiin kiinni. Laturin tarvii olla 12 voltin laturi, niitä saa muutamalla eurolla Biilteemoista ja sitten on olemassa tietysti hienompia älylatureita, C-Tekkejä ja muita sellaisia. Tästä luotain virityksestä, niin itse olen päätynyt tämmöiseen ratkaisuun, että mulla on tää luotain tämmöisen riman pätkän päässä. Mä oon pultannut sen kiinni tänne pulkkaan ja suurin syy siihen on se, että mä kyllästyin kanniskelemaan erillisiä luotainpaketteja. Et silloin kun on pilkillä ja haluaa vaihtaa paikkaa, niin mä totesin, että kun mulla on onkia läjä ja mulla on jääkaira ja mulla on pilkkijakkara ja sit mulla on luotainpussukka, niin mulla on liikaa kaikkea kamaa kannettavaksi. Sen takia mä haluan, että ne kaikki on suunnilleen tässä pulkan kyydissä ja jos mä haluan vaihtaa paikkaa, niin mä otan vaan tän anturin reiästä, nostan sen tuohon pulkkaan, heittelen onget tonne pulkan keulaa ja ne onget, mitä mä en nyt just oo aikees käyttää, mä pistän tänne kylmälaukun sisälle suojaa. Toinen syy, miksi mä laitoin tän luotaimen tähän aisan nokkaan, on se, että kun alkuun se luotain oli tuolla reijän vieressä, niin sit tuijotti tälleen pää alaspäin sitä luotainta ja tuli niska ja hartiat aika lailla kipeäksi. Mä halusin, että se on vähän ylempänä niin, että tässä pystyy istuu selkä suorana ja ei tarvi niin kuin koko ajan jäkittää niska mutkalla tonne alaspäin. Muutama vuoden, ehkä 5 vuotta mulla on luotain kulkenut pilkillä mukana ja silloin kun edellinen luotain meni rikki, niin vähän aikaa koitin pilkkiä ilman ja kyllä se tuntui hankalalta. Kyllä silleenkin kaloja sai. Ei se niin kuin välttämättömyys ole, mutta kun siihen on kerran tottunut, niin se on mukava olla. Ehkä se isoin etu luotaimesta on se, että kun löytää paikan, missä on kaloja, näkee, että siellä on kaloja, vaikkei ne ottaska, niin sit pystyy vähän muuttaa uittotyyliä, että se semmonen nopeatahtinen nykiminen, mitä niin kuin yleensä tasapainopilkkijät ennen muinoin käytti, niin se on mulla jäänyt hyvin vähiin. Et nykyisin sitä joskus kokeilee ja joskus se niin kuin toimii hyvinkin, eli sillä saa toisina päivinä kaloja, mutta aika usein se tuntuu, että se enempikin pelottaa kaloja. Tää anturin johto on aika pitkä, eli jotta toi kuva olisi selkeä, niin se anturi pitää olla vähän tuolla jääreunan alapuolella. Jos olisi oikein reipas, niin kairaisi oman avannon siihen, koska monasti käy niin, että sitten kun saa kalan, niin se kala kietoutuu tuohon anturijohtoon ja sitten se karkaa.
Mutta mä oon nyt tehnyt tän niin, että mä oon vetänyt tuohon anturin johtoon vaan tommosen löyhän lenkkisolmu. Säätänyt sen mitan semmoiseksi, että toi anturi itsessään just menee jään alareunan alle. Ja sitten mä pujotan sen vaan tuohon ton luotaimen kaulaan ton johdon, niin se pysyy siinä sopivalla hollilla. Täällä on tämmönen kuin automaattinen herkkyys, joka on yleensä siinä valmiina päällä. Sen mä oon aina ottanut pois ja sit tuosta säädet kohdasta niin pääsee tänne säätään. Eli nyt kun syvyys on näinkin syvä, liki 20 metriä, niin herkkyyttä saa olla aika paljon. Mutta mä oon yleensä pitänyt sitä jollain 90 ehkä. Sitten jos menee matalampaa, niin sitten sitä herkkyyttä kannattaa pienentää sen takia, että pienekin ahvenet näyttää valtavan isolta, jos toi herkkyys on noin kovalla. Eli tyyliin 10 metrissä, niin se voi olla vaikka 70. Ja sitten jos pilkitään 6 metrissä, niin se voi olla vaikka 50-60. Ja oleellista on se, että pilkin näkee siellä mielellään aika ohkaisena viivana. Jos kala näyttää tässä ruudulla selkeästi isommalta kuin pilkki, niin silloin se on yleensä semmoinen niin kuin kohtuullisen kokoinen. Pilkki on lyijy ja se heijastaa kaikuluotaimen ääntä paljon voimakkaammin. Kala on käytännössä melkeinpä vettä, niin se heijastaa huomattavasti huonommin ääntä ja sen takia niin kuin iso ahven näyttää hiukan vahvemmalta kuin pilkki yleensä tuossa luotaimessa. Hauet ja muut vähän isommat kalat, ne näkyy sitten niin kuin selkeästi vahvempina. Nämä värit, mitä täällä ruudussa on, niin tuommoinen musta tai tumman sininen, mikä toi nyt sitten on, niin se on yleensä jotain pientä. Ahvenet näkyy tuommoisena ohuena mustana viivana. Ja sitten jos tulee isompi kala, niin se näyttää punaiselta tai jopa keltaiselta. Keltainen on se kaikista voimakkain kaiku. Sitten jos tässäkin, kun haluaa zoomata tuonne pohjan lähelle, niin painaa tätä plussaa, niin se zoomaa silleen, että tuossa ei näy koko vesi patsas, vaan nyt näkyy toi niin kuin alin 10 metriä. Ja se nyt olisi ehkä se, mitä mä tässä haluaisin nähdä, koska välillä ne ahvenet tulee täältä niin kuin ylempääkin tähän avannon alle. Sitten taas, jos mennään kovin mataliin vesiin pilkkiin, niin sanotaan, että hirveän paljon alle 5 metrin vedessä, niin mä en oikeastaan edes luotain tai enää käyttäisi, koska sitten se keila, minkä se tuosta avannolta näkee, niin se on niin kapea, että siinä ei hirveästi mitään näekään. Mutta sitten kun vettä on tuommoinen 5 metriä, niin sitten siitä alkaa jo olla selkeästi hyötyä. Et näkee, kun kalat tulee pilkin luokse, osaa koittaa olla silloin säikyttelemättä niitä ylimääräisillä huitelemisilla ja sille. Tässä on nyt luotaimessa näkyy aika paljon kaloja. Tässä oli toukkapilkkimiehet saanut ihan hyvin ahvenia tästä alueelta ja siellä on selvästi on niin kuin kalaa, mutta ei tunnu tasapaino nyt kelpaavaa oikein kellekään. Luotaimen säädöistä täällä näkyy syvyysalue. Mulla on siellä nyt 25 metriä. Sitä voi täältä valita. Ja nyt se on 20 metriä on toi maksimi ja tässä on 19 metriä vettä. Eli kannattaa käyttää sitä aluetta, mikä on suunnilleen lähimpänä pilkkipaikan syvyyttä. Jos onkisin 5 metrin vedessä, niin valitsisin 5 metriä. Jos onkisin 8 metrin vedessä, niin sitten valkkaisin täältä tuon 10 metrin vaihtoehdon. Idea siinä on se, että kaikki oleellinen näkyy tuossa ruudussa. Ja jos matalassa vedessä onkin 20 metrin alueella, niin sitten se kaikki tapahtuma näkyy tuolla ruudun ylärivillä, eikä sieltä oikein saa mitään selvää. Eli kannattaa hyödyntää sopivaa syvyysaluetta. No sitten tässä tämä zoomi on toinen juttu. Eli nyt tilanne on se, että tuolla on pinta, tuolla on pohja ja kalat on tuolla pohjan lähellä, niin mä voin painaa tuosta plussaa, niin se zoomaa sinne pohjan lähelle niin, että mulla on nyt kaikki, mitä siellä oikeastaan tapahtuu, niin näkyy tässä sopivalla zoomauksella. Tätä saa nyt sitten siirtää, jos haluaa välillä vilkaista, että mitä ylempänä tapahtuu, niin se ruutu siirtyy tuosta nuolesta. Mutta eipä siellä hirveästi tapahdu, vaikka siellä kaloja menee, niin ne on syömisensä syönyt tältä päivältä. Tässä on nyt yritetty kaikki keinot, on koitettu pientä pilkkiä, isoa pilkkiä, on koitettu nykimällä ja on koitettu paikallaan lilluttamalla ja syvästä ja matalasta ja yhtä ahventa ei ole tullut. Ja oikeastaan niin kuin viimeinen kikka, mitä voi käyttää, niin on se, että pannaan paremmat vaatteet päälle. Eli uskollinen kalahattu ja vaikka on 10 astetta lämmintä eikä palele yhtään, niin karvahattu on kuitenkin kalansaannin kannalta huomattavasti varmempi kuin toi
tuo tämmönen kaupunkipipo. Ja nyt sitten pitäisi niinku viimeistään ruveta jotain tapaa. No ei. Ei sentään.